No niin, Bone Crusher, Darling Breweryltä vuorossa tänään. Tässä sanotaan, että tämä on Täppikkeen Hyeran inspiroima, joka on väärin ymmärretty otus. Tämä on suodattamaton Witbeeri. Tässä tarjoillaan mausteista korianteria, vähän tommoista appelsiinin kuorenmakua ja ilmeisesti namia myös sitten nenälle. Ja perinteiset raaka-aineet. Tätä ei saa myydä alle 18-vuotiaille. Hieman tämmönen hiivaisa tuoksu. Tölkkiformaatista päätellen ajattelin, että tämä ei välttämättä saakaan niin. No en tiedä, katsotaan. Väristä ei vielä pysty sanomaan. Maistetaanpa sitten. Tuoksu on hieman tommonen tosiaan appelsiinihtava. Joo. Ihan mukavaa. Tuommoista vehnäkepua se on. Väri on tommonen keventävä, hieman samea. Vehnäkepuksi itse asiassa syödä tämän epähedelmän. Sanoisin, että jopa hieman enemmän toi appelsiini niin saisi maistua tässä tuoksussa hyvin läsnä. No, ei siinä mitään. Vehnäkepua se on ihan hyvä 4/5.